Ja sanoinkin nähtävästi. Hyvä Peksi! Kysymys jää leijunaan. Niin. Gohan tarkoittaa, että menisi johonkin. Eihän me olla menossa mihinkään. Eikö? Ei. Niinku uralla vai nyt tässä kohta vai? Tässä välispiikissä vai? Elämässä eikä myöskään tässä välispiikissä. Välispiikissä ei kyllä ollut menossa yhtään mihinkään. Joo, ihan paikallaan. Kuitenkin ensimmäisen keikan välispiikki tullut parempi. Kisa on vielä kesken. Se tietää jo nyt. Mitä meille tapahtui tässä välissä? Hei, tänään julistetaan muuten Käärmeenurkkitourin puoliväli karaokea. Mukavaa! Karaokebaari, vittu mikä bändi, nimeää Vodkan itsensä mukaan. Kyllä. Täydellistä markkinointia. Alkaa rahaa maistumaan. Asuntolainat, kyllä tiedätte. Jouni Hynynen tietää tästä. Palataan... Tietääköhän Jouni vodkasta mitään? Ei mennä sinne päin. Mennään sinne päin, että... niin, mikä se seuraava kappale mahtaa olla. Tästä on tehty videoasiaa ja... jonkinlainen solmukohta. Tuossa rinnan päällä. Semmoinen jos ilmenee, niin ei muuta kuin irrottelemaan. Laulakaa meissä, sitä on Käärmeenurkki.